Siinäpä sahattunut ainesputkesta tämmönen holokki. Tai holokki-aihio. Ruvettapa tekee tänne lanaan tänne takapäähän tätä sarana-systeemiä nyt tähän hättään. Elikkä tännehän tulisi nyt tuo 25 mm akseli ja sitten tänne nurkkaan hitsataan ainesputkesta siihen vaan sitten tuo vastakappale, eli tämmönen holokki. Ja tuohon ajattelin panna vaan rasvani päälle sitten reijän, niin saapi rasvaa tonne väliin. Laakeria tänne ei tuu, koska tämä on kuitenkin niin vähäisessä liikkeessä, että sitä ei tuona omasta mielestä laakeroi. Ei muuta kuin tähän Kiinan sorviin nytte. Pitää ottaa tämä ähräämään kiinni. Ja mä yritän nyt tehdä poranterällä noin 24 millisen reijän tähän. Tämä on 23,5 karkeasti ja tuon 25 milli akselia, niin tähän tehdään 24 reikä ja sorvataan tuo tappi sitten 24 milliin. Sitten pitää siihen päähän tehdä se M16 kierre. Ja miksi M16? Koska mulla on kierrepakka M16 tuossa suurin. Ne pitää se tehdä. Ja mulla ei ole sorviin kierteelle teriä ollenkaan, enkä ole hommannut, enkä varmaan mennä hommatakaan, niin tehdään kierrepakalla kokkeillaan vähän tämä M16 kierre tuossa ruuvipenkissä vaikka sitten. Joo, vaikka siinä kun asemoja tuo tuohon, pitää pikkusen tuosta pyörättä noita röystöjä varmaan poikkeen ja ruveta kokkeille poranterella pukata tuo ensin läpi ja sitten sitä tappia ruveta siihen sorvaamaan tuohon sisse. Terää tuohon kiinni ja nyt on sit tuo tuossa pakassa kiinni ja kokkeilla saanko mä tehtyä 24 reijän tuo. Jos en, niin sitten mä vedän pylväskonnella sen siihen läpi. Kyllä se siinä sitten menee. Sorvissa vähän helpompi ehkä sorvissa yrittää ainakin. Nytpä siinä olisi 2/4 reikä tai vähän väliä 2/4, nyt se menee läpi tuo terää tuossa. Melkoinen kynnysiminenhän siinä on. Sitten mä kävin tuossa jo hakemassa sen akselin. Eli tuosta pitää nyt suurin piirtein tussimerkistä lähteä sorvaamaan sitten tuolle holokille sopiva tappi. Ja sitten tuossa lopussa on tuo pikkumerkki sille kierteelle. Nämähän ne pitää nyt sitten ruveta seuraavaksi tässä tekemään. Tuohon vaan asemoja tuo kiinni ja ruveta siitä sitten vuolemaan. Siinäkin menee tovi kun vuolee pikkusorvilla. Se lastun koko nimittäin ei tässä kovin suuri oo mitä pystyy tekemään. Teräpala on kyllä niin tylsä, että pitikö tuo vaihtaa tai ainakin kääntää ympäri tästä. Teräpala kääntää ympäri.
Aivan. Nytpä sitä olisi muutaman kerran kynsitty ja muutaman kerran väliin sovittelin, että se ei mahtunut. Nyt äsken vetäisin viimeisen kerran ja nythän sinne meni. Pikkusen se välys, mikä sillä mulla pitää olla, kun se pitää rasvasahan menemään ja sitten sinne menee paskaa ja ruostetta, niin se voi jumi äkkiä sitten kiinni, niin tämä olisi nyt ihan hyvä. Mihin tämä mulla meni? Työtömittä nyt ei tietenkään ole kovin tarkka, mutta muutaman kympin tuli, kympi alla. Se on hyvä. Saapa sen sinne paikalleen, missä. Jes. Nyt pitää ruveta tekemään sille M6:lle tuosta tuohon se pätkä tuohon noin. Pitää sen mutterin verran ottaa siihen semmosen pari senttiä kiertteleen sitä tilaa. Tai oikeastaan sehän nyt voi pitää tuolleen, kun tuohan pysähtyy nyt tuonne pykälään, niin sehän se kierre saapi tulla sitten tuohon noin. Siihen saapi tulla 3 senttiä voi ottaa kierteelle varra ja sitten voi lyhentää tuo hattu pois tuosta, mitä ei tarvi. Katsottapa nyt vähän se, mitä se voisi näyttää. 15.9. Se on hyvä sille 16 millin kierrepakalle jo tuommoinen. Joo, se on siinä. Mä otan pikkusen viisteen vaan nyt tuohon tapin nokkaan, niin saadaan tämä sitten paremmin se kierrepakka siihen menee. Kukaan se on sopiva sille kierrepakalle tuu? Kyllä se varmasti on. Ajan tuohon vaan tuolle vaan kulumaan tuohon ja noin tuohon ajetaan pikkuinen viistä. Siihen tuli nyt pikkunen viisti. Ei muuta kuin mä lähden ruuvipenkissä vääntää tuohon kiertään, niin kokeile. Siitäpä se selviää. Onnistuuko tämä vai eikö tämä onnistu? Noin.
Mulla ei tälle isolle pakalle osta oikeita väännintä, kun tämä pakka on ostettu vaan tuota Valametin vetokoukun nostovarsien kierteen korjaukseen piti ostaa tämmönen pakka, niin mulla ei tähän ei osta oikeita vääntiä, niin tää tälle lukkopihillä sitten ährätä tähän, kyllä se menny. Kunhan se tuli rajaa vastaan. No. Siinäpä se olisi kierre. Siihen tuli ihan hyvän näköinen kierre. Pikkusen törröstä tuo pää, mutta tuo pitää se silottaa ja pitää katsoa, pitääkö se vielä lyhentääkin jopa, mutta... M16 nylokki on vaan tämä, niin sekin mutterikin menee tuo. Siinäpä on nyt tämän kierre. Pitää vähän sovitella tuota... Sovitella nyt tuohon tuota holokkia. Pannapa tuohon tuo holokki. No niin, just noin. Se jää pikkunen syvennys jääpi tolle holokille, niin se tuo kierrekin loppuu sitten tuohon sopivasti. Siihen kun laitetaan sitten rikka noin ja mutteri noin, niin se tulee siihen. Ja holokki pysähtyy tuonne akseliin. Ihan hyvää tuli. Tuohon vaan nyt reikä sille rasvanipaalle ennen kuin pannaan mihinkään hitsiläkiin. Melko paljon tuli lastua tästä kyllä. Katsottapa nyt, saadaanko tää sovitettua tän. Eli tää on 25 milliä, on karkesi tämä nivellaakerin silmä, ja oli 30 milli akseli tuossa. No niin, sehän meni. Yes. Ja se on siinä. Se on sitten siinä ja tuota... Vitsi kun olisit tuota, no joo, olisi isompi kierrepakka, niin voisi joku M24 kierre olla tuohon hyvä. Tai M22 kierre. Ei ole niin, se 16 pakka on se suuri. Sen olisi saanut hyvin tuohon nylokilla kirittyä sitten tuon nivellaakerin kiinni. Joo. Tämä tulee nyt tämä tappi siis tosiaan tuonne pitkän lanan tuonne käännön tuonne kaappari päähän, eli sinne tulisi nyt se sylinteri, mulla todennäköisesti tulee kääntämään. Ainakin minä hahmottelen vielä sitä sylinteriä, niin sinne tulisi tappi tuonne päähän, ja tuo saranatappihan me tehtiin jo tuossa äsken, eli se olisi nyt sorvattu. Nyt sorvasin tähän nivellaakeriin, mikä minulta löytyi, 25 millinen laakeri, niin siihenkin tapiin. Kyllä tavataan lastua tulee tällä Kiinankin pikkusorvin. Saas tuolta pois, on nyt vielä tuolta noin. Tästä on pakka kirjoita puhistamaan, kun sinnekin menee lastua tuonne trapeetsikierteitä, tai mikä kierre se onkaan, niin väliin, niin tahmaa sitten. Kyllä nyt kohtalaisen jälleen tekee tuommoinenkin sorvi. Ihan hyvä, ihan hyvä.
Joo, vähän taas sorvattu lisää. Elikkä tossa on nyt tommonen pikkunen holokki vaan. Siinä nyt ei sen kuvempi se oukku, vaan tommonen löysimpän pätkän tommosta holokkia. Ja tosiaan tonne lanan takaterän, kun tulee se liukusäätö tai se kulman säätö, niin sinne tulee nyt tämmönen. Tässä on vaan yksi niistä, niin tämmönen tukijalaka, mitä vasten sitten kiritään sillä pannalla kiinni sitten se lanaa tuohon. No, niin tähän pitää saada kierre minun, eli mutteri saa hitsattua tuohon nokkaan. Ja mä laitan M14 sen mutterin tuohon kiinni. No se M14 on hirveän väliä tähän lähteä hitsaamaan. Löysin tuommoista ainesputken pätkää, tuon sen lyhyen 5 sentin tötterön, niin mä sorvaan tuosta nyt silleen, että se mahtuu just tänne sisään. Vähän tuonne väliehkö tuohon noin, niin se on hyvä hitsata tuonne päähän kiinni. Se on hitsattu päähän kiinni. Mä sitten katon tuon reijän, että pitääkö pikkusen porata isommaksi. Mä prässään siihen mutterin kiinni. Sitten mä hitsaan sen mutterin siihen kiinni, niin se on avot. Tämmöiseen putkeen M14 ne mutteri, niin ei sitä pysty oikein hitsaamaan kiinni. Se on liian väliä. Ja sitten minä laiskottaa vääntää kierteitä, niin mä prässään tuonne mutterin kiinni ja hitsaan sen mutterin sitten tuohon putken nokkaan kiinni. Sille se pitäisi onnistua. Tämmöistä kokeilumielistä hommaa on nyt. Ihan, en ole ennen tehnyt tälle. Ja tuo on nyt sorvattu. Melko hyvin lähtee lastua. Tämmöistä 0203 lankaa. Kauhia kasaa tuli tänne. Eikö edes paljon otettu tuosta. Ihan hyvin leikka. Mulla on tosiaan edelleenkin mä pian toista hanskaa tässä, kun operoin tätä pyörää, kun sitä lentää sitä lastua ja se on aika lämmintä. Ja sitten tämäkin on aika terävää, että kun se tuosta lähtee tulemaan se lastu, niin se vaan pikkusen viiltää käsiä, kun se tähän rupeaa suoltaa sitä lastua, niin siksi mulla on hanska kädessä. Se on aika terävää tämä lastu, kun se lähtee tulemaan, niin se viiltää niin kuin paperireuna sitten kättä, niin siksi mulla on hanska kädessä. Tuo pitää nyt katkaista tuo holokki, eli tämmöisellä katkaisuterällä tai pistoterällä. Lähdetään työntämään tuosta nytten poikki tuommoinen tötterö mulle. Mä saan sitten tuo hitsattua kiinni tuohon putken nokkaan. Tuo pitää ruveta nyt tuosta operoimaan. Aika vähän on käyttänyt tääkin pistoterä. Onkohan yhden kerran kokeillut tätä, että katsotaan osaanko mä tällä leikata. Se on siis siinä. Siitäkö se läpi pitää lähteä. Pannaan kierroksia vähän vähemmän, niin siitäpä se lenti. Minä se putosi? Tuu. Siitäpä se lenti. Jää tämmönen ohut kannas tuu. Tuohon voi nyt ottaa sorvilla vaikka tuon kannaksen pois. Tuossa on joku vannessahan tai muun laikkakonneen kohan liettuu jälki tuossa, mutta se jääpi sinne hitsataan putkeen, niin sepä ei haittaa mitään. Siinäpäs holokki. Siitä se katkaisi. Vähän välillä ikävä ääni, mutta sitten kun se meni tänne syvemmälle tänne renkaaseen, niin sitten se ääni siitä lähti pohjaan. Jes, nyt mä jatkan tämän kanssa, eli tämä holokki tulee vaan nyt niin kuin mä pukkasin tuonne putken nokkaan, kyllä se sinne meni.
No, menepäs. Menepäs siihen, pysyppäs nyt siihen. Tämä mallata tähän kiinni, tämä tolkkupa. Pikkuisen tuonne päin kääntää. Tämä voisi olla siitä. Hitsataanpa se siihen heftiin kiinni. Ja toinen pitää panna sitä toiselle puolelle. Tähän tulee nyt se pakoputkikaari. Ja täällähän on se toinen pakoputkikaari jo. Kaari on niin melkein valmis. Siinäpä se pitää tänne vetelemään kiinni ja ottaa takki. Alkas olla tämä takaterä, tämä runko nyt aikallaan kasassa. Melko työsevä oli tehdä tämmönen rautamöykky. Elikkä siinä on nyt kaksi tämmöstä niin sanottua pakoputken kiinnityskaatelta. Keskimmäinen ja sitten tämä reunimmainen. Ja tämä tappi nyt ei ole vielä kiinni hitsaamalla, mutta se pannaan myöhemmin. Niin tähän tulee sitten se sylinteri. Mikä tätä taivittelee kautta vääntelee, niin tähän tämmönen ensimmäinen kiinnityspanta. Katsotaan, miten se tähän ruppee menemään. Tuohan se lähtee menemään. No, vähän tiukalla sovittella tuo. Sehän meni siihen kiinni. Siinä on nyt tuommoinen panta. Minkä vahvuus tämä oli, kun ei muista ennen kuin 12 millin latta ja 50 milliä leveä. Luulis kestä. Ja tähän keskelle tulee toinen samanlainen. Täällä on 14 millin kierteet. Täällä tolopannakossa, mitä ne äsken siihen vähän niin kuin tehtiin, niin ne on siis siellä. Jääpä kuajussa. Tuossapa se nyt oesit tuo takaterälle se tukirunko. Täällä on vähän hioma jälkiä, kun tuli niitä räkäpalleroita tai niitä hitsipalleroita lenteli, niin piti ottaa poikkeen siitä. Ja nyt on reijät tuolle terälle on porattu.
Tuonne pitää vielä sinne itse terään pitää sitten plasmata pari reikää, mutta kaikki teränkiinnitysreijät olisi porattu läpi. Tämä on hitsattu kiinni täältä alapuoleltaan. Tällainen kohtalainen turpostus se on siinä. Se on pitkä tappi tänne ylös asti ja se on tosiaan sekin on sorvattu tuo osuus ja tuohon tuli se kierre tehty sillä kierrepakalla. Ja tässä on nyt nämä tötteröt, missä on ne mutterit upotettu tuonne sisään. Eli sinnekin sorvasin holokin tuonne neliöputken sisään ja se mutteri kävi sinne holokin sisään. Semmoset, että vähän iso töinen oli tehdä silleen ja sitten siinä on tuommoinen jonkunlainen hitsi vejetty päälle. Kohtalainen hitsi, tuommoiseen kun aina pääsis, niin se olisi tosi hyvä. Tuommoiseen sauma. Täältä piti hiioa sitten niin kuin tasaiseksi, että hitsi ei kohota täältä. Se on läpi hitsi, täällä on iso reikä. Melkein sormenlevyinen rako on täytetty. Molemmin puolin, että on varmasti kiinni. Se pitäisi sieltä toimia. Nämä saattaa olla pikkusen ehkä, no en sano vielä mitään, onko liian korkeat. Jos on pikkusen liian korkeat nämä tötteröt, niin tuostahan pystyy helposti sitten hiomalla aikalla hiaa se pois. Ne pitäisi suurin piirtein olla oikein korkuset. Ja sitten täällä on tämä toinen niin sanottu kiinnityspanta, eli se reuninmainen ja sitten tähän voi jo vähän demonstroida. Tämä tappi ei ole vielä lyöty tarpeeksi syvälle. Tuo pitää lyödä syvemmälle. Tuo tappi. Se pitää prässillä panna. Se on aika tiukka mulla tuo reikä, mihin se laitetaan. Niin se pitää prässillä pistää, ellei mene moskalla lyömällä. Ja tämä on liian korkealla tämä vielä. Ja tähän tulisi tuo nivellaakerikäpi tuohon, minkä minä sorvasin sen uraan. Se on siihen ihan jämpti. Siinä on kiristyskierre. Ja tämä nivellaakeri jääpi pikkusen koholle tuosta tapin päästä. Niin saapi tuolla prikalla kirittyä tämän kiinni. Silloin varmasti pyörivä laakerista. Ja tämä sitten pannaan prikka väliin. Eli tännekin pannaan 30 M30 prikka. Niin tämä laakerin, tämä kooli sen prikan kautta, niin ottaa sitten tämän lattaravan painaa kiinni. Ja katsotaan, miten minkälainen rakenne. Tähän pitää vielä panna sitten jonkunlainen stoppari. Stoppari sitten minun vielä tähän. Kunhan minä tämän koron saan selville, mihin korkoon tuo tappi sitten prässätään tuonne reikäänsä. Se pitää se korko katsoa ihan huolella, että tämä pysyy vaaterissa. Tuossa tulee runkoputki. Niin tuo pitää prässätä sitten oikeaan korkoon ja sinne minä laitan sitten vaikka sorvisateen tuonne stoppari holokin tuonne väliin sitten. Mutta se on asia sitten erikseen. Se on asia sitten erikseen. Siinä nyt on melkoista palakkia taivutettu ja hitsattu ja hiottu. Kaikki on läpeensä hitsattu. Eli täällä on paksut saumat täällä välissä, vaikka se on hiottua nyt. Ja täälläkin on iso rako on täytetty. Niin se ottaa kiinni näitä palakkeja, kun se on ihan paksulla mällillä vedetty tuota iso rakoumppe. Siellä on tuommoinen veenposton reikä. Tänne pitää porata kans tuommoinen veenposton reikä. Ja tuonne. Muuten se ei toimi. Ja tänne. No täältä tulee vesi pois näistä reijistä kyllä sitten varmasti, mutta voihan tuonne alle jonkun reijän porata vielä. Pannapa tämä paikalle. Tuolla on sitten tuo runkoholokki, eli se sarana holokki tuolle tapille. Se on sinne mitoitettu ja laitettu hitsillä kiinni. Kohtalainen sauma. Vähän tuli räkää palleroon, kun siinä oli kaasua ei mennyt saada tarpeeksi oikein tänne kolloon tuolla mikin suuttimella, kun se suuti on niin iso, niin vähän räkii tänne enempi. Mutta ne pitää ottaa sitä vaan pois minun tuolla lamellilla aikalla vaikka. Sitten on tuommoista jälkeä, on nuo runkoputkot pitty kiinni. Täälläkin oli vähän ruostetta, niin pikkusen se rupesi yskimään tuo mikki. Mutta kun hyvä asento on päässä ja silleen niin kuin ajatuksen kanssa pääsee hitsaamaan, niin kyllä se nyt jonkunlaista jälkeä alkaa jo oppia hitsaamaan. Välillä se sitten karkovaa semmoiseksi räpellykseksi ja tulee semmoista ihan
nakkimakkara sose, että miksi sitä voisi sanoa niistä hitsisahommoista, mutta pääsee hyvään asentoon, niin kyllä se siitä lähtee sitten. Täälläkin niin tuo ruoste pikkusen häiristi tuossa tuota hitsaamista, mutta silleen kohta lähtee jälkeen. Eiköhän nuo vältä nuo saumat tässä rungossa. Ruvettapa nyt koekassaamaan tuo, niin me nähdään, miten tuo toimii tuo sarana. Terää minä en siihen nyt kiinni, ja sillä nyt ei ole mitään väliä, kun se terähän tulee vaan sitten pulteella kiinni tuota alareunastaan. Ja täältä tulee sitten se lisäsiiveke, eli se kaapparisiivi tulee kahdella pultilla täältä kiinni. Niin tuota, pannapa tuo nyt läijään, niin saadaan tämä säätyvä tai kääntyvä takaterä nytten tuohon kohdalle, koska seuraava operaatio on sitten nuo pikkuterät, eli pikkuterille pitää ruveta tekemään se runkokiinnitys loppuun, niin se on se seuraava työvaihe siinä. Näinpä se tulee loppuun. Löytyyhän se oikein mutteri, jos on mutterina kavuuksissa. Siinäpä ois liikkuva takaterä. Tää tuo takaterän runko on nyt siinä kiinni, kun itse terää en pannut nyt siihen, kun se terä on aika raskas, niin tuota on tympeä käsitellä. Eikä se nyt terällä tässä vaiheessa vielä olekaan merkitystä tuossa ollakaan kiinni. Siinäpä se ois. En tiedä, tuliko tästä nyt semmonen mitä piti tulla, mutta tuota, kyllä mä se on tuon säijettävyyden ja haluan vielä yrittää säilyttää. Niin tässä on nyt otettu sitä ideaa siitä pakoputkikaaresta, eli sillä voisi tämmöisellä pannalla saada kiinni tähän runkoon. Runko on tämä, ja sitten noiden tappien, eli hahlojen välissä, mihin tuo runkoputki osuu, niin siinä sitten liukuu tuo terä, ja totta kai se maali kulluu tästä poikkeen, sillä nyt ei maha mitään, mutta työkone on työkone, ja työkoneesta yleensä maalit lähtee pois, oli se kyntöaura tai karhi tai maasiirtokärry, niin ainahan niistä lähtee maalit pois. Se on ihan sanomattakin silleen. Eikä tätä nyt koko aikaa tarvitse säätää, että sitten kun omalle mökkiitelle hyvä kulma löytyy, niin se on sitten siinä. Ja sitten jollakin toisella tiellä, jos se kävi lainassa jossakin, niin siellä voi pikkusen joutua sitten vaikka säätää eri kulmaa, niin se nyt on aika harvinaista se säätäminen sitten loppupelissä. Tämmönen siitä nyt tuli. On siinä rautaa väännelty ja käännelty ja hitsattu ja hiottu ja taivuteltu, niin muutama päivä siihen meni. Eli tosiaan tuohon tulee nyt ne lattarauvat, tuossa on tuo yksi. Tuo mulla vielä katkaisematta, se pitää katkaista ja porata reijät. Se on pikkujuttu siihen. Ja tuolla on sitten se sarana. Tänne mä mietin, että vaan kun mä rasvanipaan, todennäköisesti ehkä voisi laittaa, eli otan puoton tuon terän poikkeen ja porraan siihen 5 mm reijän ja vetää sen kierrettävillä kierrettä, niin siinä olisi rasvanippa tuonne. Sen voisi laittaa, se ei ole iso homma tuonne laittaa. Siellä on nyt tosi paksut hitsit täälläkin mihin tuo kaappari tulee, eli siellä on todella paksut hitsit. Isot ravot on täytetty, tuolla on melkein sentin rako täytetty. Tuollakin on melkein sentin rako täytetty, eli siellä on tosi paksut hitsit otettu tuon, että varmasti sittoo kiinni nuo palaakin tuonne. Ne lähtis tuo terärunko heti muljuamma. Ja sitten tämä tappi, mikä kääntää tätä terää, niin on heti tuon kulman jälkeen
niin se tukke, tämä ehkä ei nyrjähä, jos tuohon joku kivi löpsähtää, niin ei taipuisi koko roska. Tuota ei ole porattu tuota palakkia tuosta, että sen rakennetta ei heikennetä. Eikä tuohon asti on porattu vaan tuo 8 senttiä tuota reikää tälle tapille. Jospa se kestää. Tosiaan tuo pitää tuo lattarata vielä tuohon katkaista. Tämä nyt tässä liikkuu. Siellä on tuo sarana ja tähän kun tulee tähän tapin nokkaan se sylinteri, niin siitä se liikkuu. Ja siinä on noin 700 milliä vähän päälle on nytten tuota iskua tälle terälle. Varsin jyrkkään kulumaan sen saapi. Ihan nolla kulumaan tämä ei mene. Se mulla rajoittaa tuohon putkeen. Se oli mulla tarkoitus, että tuo putki on semmoinen niin kuin, vähän niin kuin stoppari tuossa. Ja sylinteri isku pitää tietenkin sitten rajoittua tuohon. Mutta siinä on noin 700 milliä on iskua nytten tuossa terässä. Siinäpä se nyt liukusi ja kääntysi. Jospa se kestää. Sehän vääntö, kaikki vääntörasitus, niin sehän tulee nyt tuonne saranatappiin. Ja sitten tähän vinotukkeen. Onko se sitten sylinteri vai sehän voi olla vaikka raktorin työntövarsi. Sekin käypi tuossa ihan täysin. Sekin olisi yksi hyvä vaihtoehto, se työntövarsi tuon. Toki sitten kun nuo lattarat, nuo 12 millin lattaa, 5 senttiä leveitä, niin totta kai tuokin lattarauta antaa semmoista kiertojäykkyyttä tuohon pikkusen. Ja sitten kun on paksua putkipalakkia nuo tötteröt, mihin on vetty pultilla kiinni, niin jospa se kestää. Tuo 14 pulttihan nyt se saattaa antaa tuohon, mutta katot. Siinäpä se on. Seuraavaksi pikkuterät pitää panna kiinteästi tähän kiinni. Ne hitsataan kiinteästi tuohon kiinni. Ne odottaa tuolla, se on seuraava työvaihe. Ja sitten ne navat minä sain eilen. Siinä on 4x100 pulttialla tuommoiset pienet navat. Ja ne renkaatkin on nyt tilattu, ne tulee Saksasta. Kotimaasta en löytänyt halavalla. Tai olisin kotimaastakin löytänyt, mutta tuota niiden rahtaaminen sitten puoli Suomeen, niin se osoittautui hankalaksi. Myyjä ei niitä halunnut oikein vissiin postitella. Niin tuota mä tilasin ja sitten löysin yhden nettikaupan, mistä tilasin pyörät tuon. Eli ne on 400 milliä, 410 milliä on niiden pyöriä halakasia. 8 tuuman vanteet, 5 tuumaa oli muistaakseni renkaan profiili siihen. Pyörät tähän taakse sitten. On seuraava toimenpide, kunhan nuo terät, pikkuterät on kiinni. Siinäpä tämä hetken lanatilanne. Tässä nyt on pari päivää tähän värkännyt ja rakennellut eteenpäin. Mitä on ehtinyt? Tuli aika työsevä tuo. Muokata tuo, loppuunsa tuo kääntyvä takaterä. Sitä tupea tuomon videosta, niin otin tähän sitten pikkusen sitä rakenteluva tuon, että tuosta tulisi mahdollisimman jämerä, eli siinä voi olla vaara, että tuommoinen äkkiä nyrjähtää tuommoinen lisäsiipi tuossa, niin kuten se tupe tuomo siinä omallana videossaan, niin sanoi, että se äkkiä nyrjähtää. Siksi rakentelin tuota nyt mahdollisimman tukevaksi, ja saattaa se vieläkin nyrjähtää, eihän se on vielä kirkossa kuulutettu. Tuo kestää tuo minun ratkaisut. Siinäpä olisi tämänkertaiset lanapäivitykset. Tästä jatketaan eteenpäin. Heittäkää palautetta ja kommenttia tai kysymyksiä. Tämän osaltani se on moro.